Olimme lasten kanssa Harjavallassa, toista avioliittoa, uusio perhe. Ja kun se meni sitten siihen pisteeseen, että meikäläisessä oli niin paljon vikaa, että kannatti mennä mielisairaalaan. Mutta kun sieltä sitten lopuksi pääsin, niin kyllä ahdisti, masensi. Ja se on sitten englannin kielellä challenge, eli oli haasteita. Niin sitten me koitin olla Harjavallan hautausmaalla, missä mä olin töissäkin ollut, niin pääsin sinne vähäksi aikaa haravoimani. Niin äiti soitti silloin ja sanoi, että sinun pitää lähteä eläkkeelle, pian ei enää pääse, koska en sano tätä sanoa, mutta sanon kuitenkin, että EU meitä määrää, että siis kohta ei enää pääse. Koska Jumalan valtakunnan työtä täytyy tehdä, Jeesus tulee pian, hän kertoo ja niin edespäin, mutta no, mä ajattelin, että en mä nyt oikein uskonut tätä, mutta sitten soitti poika seuraavana. Hän oli jo siinä vaiheessa lukenut Raamatun varmaan vartin toista kertaa läpi, eli 15 kertaa läpi. Niin siinä on muuten runoja, jonka mä kerron myöhemmin siitä, mutta hän sanoi, että pelkästään kun hän on lyhytaikainen töksäyttelevä, niin kuin sanotaan 5-10, mutta hän ei sanonut 15-10, vaan että sinun pitää lähteä eläkkeelle. Sitten mä jo uskoin, että mä menin kysymään sieltä Harjavallan kattosairaalasta, vihreä kattosesta johtajalta, että miten sitä on mahdollista, pääseekö eläkkeelle. No en enää suoralta kädeltä voi sitä sanoa, mutta menkää tuohon päiväsairaalaan kuukaudeksi, niin katsotaan. Ja minähän menin. Ja siellä oli virolainen, eestiläinen mieslääkäri sanoi, että minä rupean hoitamaan teidän asiaanne. Ja pitää olla vissiin kaksi lääkäriä plus Kelan lääkäri ennen kuin sen eläkkeen saa. Ja minähän sen sain. 2003 ja 2004 talvena. Siinäkin mielessä se oli aika ihmeellinen juttu, että oli semmoinen kuin jengi ja katulähetys siellä, joka teki niitä mainoksia, että Jeesus tulee pian, oletko valmis, niin se pariskunnan vaina rukoili mun puolesta ja mä huomasin, että jaha, kylläpä on aika mahtavat sanat, että kyllä minä tulen sen saamaan sen eläkkeen ja näin siinä sitten kävi. Ja aika hyvältä tuntui näin jälkikäteen, enkä minä nyt sano sitä, että minä olisin nyt mikään viisas ja elinvoimainen, vaikka pyrinkin olemaan ystävällinen, auttavainen kaikin puolin, mutta eihän se meidän ihmisissä aina ole riittävää siihen, että me jotain olisimme, koska me olemme vajavaisia ihmisiä. Mutta hyvin on mennyt siitä asti, että Harjavallasta muutin tänne ja monien mutkien kautta olen tässä Vesan kanssa sitten ollut 5 vuotta pätkittäin. Eli kiitokset Vesalle tästä, että uskotteko, että tämä on sattumaa, että me tavataan näin Googlen tai YouTuben tai minkä tahansa tiedotusvälineen kautta. Aamen.